Torstai-aamupäivää, kello lähenee 11:30 jo. Mä oon viettänyt ihan tosi rauhallista ja rentoa vapaapäivää. Tässä suunnittelen vapaapäivälleni jotakin kivaa tekemistä. Ei ole mitään semmosia pakollisia menoja, niin nyt kun mä oon yksin ja rauhassa saa tehdä ja touhuta, niin täällä on aikamoinen syysmyräkkä ollut nyt muutamina päivinä, ja mun kesäkukat, jotka tuossa aikaisemmalla videolla jollakin taisin vilauttaakin, niin ne on saanut nyt vähän kyytiä ja kärsinyt tuosta kylmyydestä. Täällä on ollut pari pakkasyötäkin, en tiedä miten viime yönä oli, mutta ne näyttää aika kärsineeltä, niin mä ajattelin käydä katsomassa, jos mä löytäisin jotakin syysistutuksia, ja sit mä haluaisin jonkun Halloween-aiheisen, jonkun kivan uuden lyhyn tuohon pihalle. Mä tykkään siis polttaa kynttilöitä ihan hirveästi ja on polttanutkin nyt joka päivä. Niitäkin muuten tarvitsisi ostaa lisää, lämpökynttilöitä. Niin mä lähden käymään Rustassa ja Tokmannilla kattelemassa, että olisiko siellä jotain kivaa syksystä sisustusjuttua ja istutuksia. Ulkona on melkoinen kylmä tuuli taas sen verran, että nenään laitoin oven raosta ulos tänä aamuna, kun poika lähti kouluun, niin sen verran on käynyt ulkona, mutta ei ollut mitenkään kauhean hääppöinen keli. Mutta ei saada vettä, joten plussat sille. Joo, hei, tervetuloa mukaan uuteen vlogiin. Tänään on tiedossa ihan vaan rentoa vapaapäivän tekemistä. Tietysti täällä kotihommien parissa, mutta kuitenkin jotain kivaa tekemistäkin, joten mä lähden tästä nyt kaupoille. Ai niin, herranen aika, mähän meinasin aivan unohtaa. Siis mullahan tuli tänä aamuna virallinen opiskelijavalintapäätös ja minut on hyväksytty opiskelemaan sinne koulutukseen, mitä mä oon hakenut. Mä siis hain jalkojen hoitajakoulutukseen ja se alkaa jo tässä kuussa, joten tuli pikku kiire tossa, kun mulle jo vähän annettiin vihreätä valoa ennen tämän virallisen kirjeen saapumista, niin annettiin tuossa kun haastateltiin, niin annettiin vihreätä valoa jo, niin pikkusen kiire tuli saada työpaikalla työajat ja työpäivät järjestettyä sille, että mä pääsen opiskelemaan ja saan järkättyä koulupäivät niille työpäiville, kun listat oli jo tehty aika pitkälle tätä vuotta, niin siinä oli pientä sumplimista, mutta kuulkaa, nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää hyvältä ja mä oon niin onnellinen tästä opiskeluiden aloittamisesta, että te ette usko. Tää oli nyt 3. opiskelupaikka, mitä mä hain tässä syksyn aikana. Ja nyt tärppäs. Ja nämä kaikki 3, niin kuin tuossa edellisellä videolla mainitsinkin, oli sosionomi, oli ensimmäinen, sitten oli prosessiteollisuuden ammattitutkinto tai mikä perustutkinto, ja nyt sitten tämä jalkojenhoitajakoulutus. Ja mullahan on ollut siis pitkäaikaisena haaveena oman yrityksen perustaminen. Joo. Tää tuli ehkä teille uutena tietona, en tiedä onko koskaan maininnut asiasta. Itse asiassa mä oon kerran aikaisemmin jo tuossa muutama vuosi takaperin perustanut toiminimen kevytyrittäjyytenä. Mutta siinä oli sen verran raskas elämänvaihe menossa, että mulla ei riittänyt paukut siihen sen yritystoiminnan kehittämiseen ja aloittamiseen sen kummemmin. Hetken aikaa toimin yrittäjänä, mutta mulla oli siinä tietysti sivussa sitten omakin työ ja ei vaan lähtenyt silloin, että musta tuntui, että mä en jaksa tätä nyt tällä hetkellä, niin mä laitoin sen sitten jäihin ja nyt kuulkaa. Nyt on semmonen fiilis, että nyt tai ei koskaan kohti niitä unelmia ja näin mä aion tehdä ja tämä opiskelijaksi ottaminen sai semmoisen pisteen iin päälle nyt. Ja ehkä musta tulee vielä jonain päivänä jonkun sortin yrittäjä. Mutta kiva päästä opiskelemaan koulun penkille jotain. No onhan jalkojen hoito mun oman ammatin myötä tullut tutuksi mulle ja hoidetaanhan niitä jalkoja tuolla sairaalassakin ja näin omassa työssä
tarkkaillaan ja seurataan jalkojen hyvinvointia, mutta mä pääsen niinkö tavallaan nyt syventämään niitä opintoja, sitä tiettyä yhtä asiaa, ja toivon, että musta tulee jonain päivänä hyvä jalkojen hoitaja ja voisin toimia myös yrittäjänä, jalkojen hoitajana, ja ehkä myöhemmin kehittää sitä sitten eteenpäin, sitä yritystoimintaa. Mutta tää nyt on vielä niinku suunnitteluvaiheilla. Pääasia, että koulupaikka on saatu, kouluun olen menossa ja siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Että tämmöstä tällä kertaa, ei muuta kuin koulureppu ostamaan ja koulun penkille. Mutta se siitä tämä aamusesta höpinästä. Mä lähden nyt tosiaan käymään vähän shoppailemassa, jos jotakin löytyisi. Rusta ja Tokmanni oli mulla nyt niinkö tämän päivän agendana. Ja tosiaan niitä syyskukkasia ja ehkä jotain pientä sisustushommaakin. Katsotaan mitä löytyy tai löytyykö mitään. Mutta tervetuloa mukaan uuteen päivään. Toivottavasti viihdytte mun matkassa. Tokmannissa käyty. Olipa kiva käydä pitkästä aikaa niin ajan kanssa vähän. En mä nyt kauaa ollut, mutta silleen, että ei ole kiire eikä ole mitään semmoista pakollista ostettavaa, niin kiva oli käydä katsomassa vähän, että mitä tuotteita sieltä löytyy. Ja löytyyhän sieltä. Muutama kymppi meni rahaa, mutta sain mitä tarvitsinkin. Ja olisi ollut vaikka mitä muutakin ostettavaa vielä. Mutta niin. Nyt pitäisi varmaan lähteä sitten seuraavaksi sinne Rustaan. Next stop Rusta. Jospa täältä löytyisi loput syysistutukset. No niin, kuulkaa, shoppailtu. Sanotaanko näin, että lähti vähän lapasesta taas tää homma, mutta tiedättekö, joskus pitää niinkö hemmotella itteensä, koska tänään on hyvä päivä ja mä sain sen sen koulupaikan, niin pieni hemmottelu tälleen vapaapäivän kunniaksi itekseen, kun tässä vapaapäivää viettelen, niin ai ettäkö tuntuu hyvällä. Tiedättekö, tulee niin hyvä fiilis ja semmonen energinen ja positiivinen olo, niin tämmöisiä hetkiä jokainen ihminen tarvitsee elämäänsä. Se ei tarvi olla mitään maata mullistavaa, mutta tämmöisiä pieniä iloisia, piristäviä hetkiä, niin pitäisi suoda kaikille. Oli se sitten mitä tahansa. Mut joo, kello on varmaan, en tiedä mitä on, mutta keskipäivä. Mä lähden nyt sisälle, mulla on ihan kaamea näläkä. Lämmitän eilisiä perunoita ja makkarakastiketta ja lähdetään kattoo mitä mä ostin. Vähän kukkasia tuli tosiaan ostettua. Nämä on tarkoitus istuttaa tänään tähän etupihalle. Katsotaan miltä alkaa näyttämään. Siinäpä päivän ostokset. Nyt vasta huomaan, että olipas oranssisävytteistä, mutta ei se mitään haittaa. Oranssi kuuluu syksyyn ja oranssi kuuluu tulevaan Halloweeniin. Mä oon siis aina haaveillut. No, oisin voinut toteuttaa, mutta ei ole vaan tullut ostettua, niin nyt kuulkaa, pistin oikein niin ranttaaliksi ja ostin näitä ihania kurpitsalyhtyjä. Näitä sai 26 €. Nämä on tämmöisiä pienempiä, mutta siis niin söpöjä. Ja sitten Rustasta löytyi tämmönen pattereilla toimiva isompi. Ajattelin laittaa sen mahdollisesti tuohon eteisen pöydälle. Valaisee kivasti sitten sisään tulijoita. Mutta joo, tämmöstä. Vähän lämpökynttilöitä. Tosiaan näitä oli 2. Jätesäkkejä, että saan heitettyä kesäkukat veksi ja vietyä tuonne kaatopaikalle. Sitten tämmösiä 2 metrin. Tää on 2 metrin pituinen. Mä ajattelin, että mä olisin laittanut tämän keittiöikkunan alle niihin kukkaistutuksiin. Katsotaan onnistuuko. No tuoksukynttilä. Tää tuoksuu aivan jumalattoman hyvälle. Frozen berries. Tosi hyvän tuoksunen.
euron kynttiläkuppeja, koska miksi ei. Ja sitten näitä pöytätabletteja oli 4-5 eurolla rustassa ja ihanan syksyinen väri. Ja sitten tietysti teemaan sopiva kukka. Mä jo tuossa aikaisemmin ajattelin, että haluan hankkia Halloween-teemaan sopivan kukan, niin mikä sen parempaa kuin oranssi tulilatva. Saippua, koska vessasta loppu, ja sitten suihkusaippua, koska tää oli aivan taivaallisen hyvän tuoksusta. Mango Sensation. Jees, tämmöstä. Aletaanpa vähän sisustelemaan. Niin, hei, tästä tuli ihan kiva. Mä en oo tämmöiseen väriin tottunut sisustamisessa. En oo varmaan ikään käyttänyt tämmöistä oranssin sävyistä väriä, mutta joo, ihan kiva tälleen syksyn saavuttua. Sisustaa vähän syysväreillä ja tosi söpö toi Halloween juttu. Ja kiva kukkakin. Tää on hyvä. Olipas harmin paikka. Tää ei nyt jostain syystä toimi, vaikka mulla oli uudet patterit, niin en tiedä missä vika. No, nää on tämmösiä halppisjuttuja. No, 5 euroa mä tästä maksoin, että olisihan se ollut kiva, kun se olisi toiminut, mutta en tiedä, pitää katsoa vielä myöhemmin. Mut onhan tää kiva tämmöisenäkin, mutta sit kun tää on muovia, niin sitä ei oikein pysty lämpökynttilääkään laittaa sisälle, niin no, ei se mitään. Tää menee koristeena ihan tämmöisenäkin. Mä laitoin tuon sinisen tuikkukupin tohon, koska meillä menee täällä tämmöiset siniset sisustusvalot, niin sopinee sävyyn sitten ton tuikkukupin kanssa. Siinä on päivän lounas. Sanotaanko näin, että näyttää aika hyvältä.
Hei, mä muuten sain ton toimimaan. Pikkusen kun vääntelin ja kääntelin niitä pattereita siellä ja en laittanut sitä kantaa ihan kunnolla kiinni, vaan teippasin sen silleen, että se on puoliksi kiinni. Tää nyt ei jostain syystä tarkenna. Näin. Niin teippasin sen kannen silleen puoliksi kiinni, niin johon rupesi toimii. Ihan kivaa tämmönen valo tähän eteiseen näin syksyn kunniaksi tai syksyksi. No joo, nyt on kyllä niin sumeeta, että jatketaanpa autossa hetken päästä jutustelua. No niin, hei. Täällä ollaan autossa. Täällä vähän parempi tarkennus. Ihan hirveä keli tuli taas, siis tuulee, sataa. Et niinkö ihan ei oo nyt semmonen fiilis, että jes, kiva lähteä tallille. Mut mun ei tarvitse tänään tehdäkään mitään. Mä menen vaan niinkö seuraksi siskolle, kun hän halusi tänään ratsastaa, niin mä menen vaan niinkö seuraa pitämään. Ja käyn varmaan samalla äitillä kahvilla ja iltapäiväkahvia en oo vielä juonut. Kello on 3 iltapäivällä. Ja hei, olipa kiva niinkö vähän sisustaa syksyä ja ihan pikkujuttuja ja tämmöistä pientä piristystä arkeen ja niinkö syksyn tuloon ja pientä tunnelmaa lisää, niin ai että mä tykkään. Tosi kiva. Heti tulee semmonen pirteempi fiilis ja niinkö hyvä olo noinkin pienestä asiasta. Mutta joo, nyt mä käyn äkkiä roskiskatosten kautta viemässä ne vanhat tai nuo muovikukkaruukut vielä roskiin, niin mä pääsen niistä heti eroon. Ja no sitä jätesäkkiä mä en kyllä jaksa tänään lähteä tässä kelissä viemään yhtään mihinkään, niin mä taidan nostaa se vaan varastoon. Ja toivottavasti muistan viiä sen ennen kevättä pois ettei se ole sitten siellä mädääntyneenä vielä keväälläkin. No, ei kai. Mut joo, mä lähden tästä nyt siis tallille päin. Kello on kuulkaa jo 4:30 ja mä tulin tähän äitille tallilta. Ihan hirveä keli, kylmä oli ja vaikka ei kauaa oltu semmonen tunnin verran, niin ihan varpaat jäässä ja sormenpäät on ihan jääkylmät ja inhottavaa. Nyt on kuulkaa sisäkeli. No kissi! Kissikin tulee sieltä. Tuvan. Tosiaan siitä kissasta, jonka näitte viime videolla, niin se on sillä tavalla, että se on, sillä kissalla on niinku yhteishuoltajuus, eli Vilma ja Vilman mummu eli mun äiti, niin otti yhteishuoltajuuden sille kissalle. Se kissa asustelee tällä hetkellä nyt tässä mummulla, mutta tulee käymään meillä aina sitten jos mummu on reissussa tai jotakin. Joo, no joo. Niin tulee käymään meillä sitten hoidossa ja katsotaan sitten miten se menee. Tule. Mut joo, kello on nyt 4:30 ja mä keitän itselleni kahvit ja oottelen, jos äiti saapuisi kohta kotiin. Ja lopettelen tämän vlogin tähän, koska kohta on pimeetä ja tiedättekö, meillä on sitten porukka kotona, kun mä tuun kotiin ja en rupea siellä silloin kuvailemaan, niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, niin se on aina vähän haastavaa, kun on pieni koti ja kaikki on siellä samassa tilassa melkeinpä, niin ei oikein niinkö, mulla ei ainakaan riitä silloin motivaatio kautta niinkö innostus tai mikään muukaan niin kuvaamaan silloin. Ja tää pimeä kausi tulee yllättävän nopeasti, tai pimeät alkaa yllättävän nopeasti jo, niin silloinkaan ei niinkö jaksa paljon kuvailla. Mutta kiitti, jos jaksoit olla mukana mun päivässä ja nähdään taas joku toinen päivä. En nyt lupaa milloin seuraava vlogi tulee, mutta joo. Katsotaan. Muistahan tilata hei mun kanava. Olisin siitä erittäin otettu. Siellä on ollut vähän hiljasta nyt siellä tilaajapuolella. En tiedä mistä johtuu. Johtuuko siitä, että on vähän harvemmin laittanut tänne mitään, mutta kun ei yksinkertaisesti ehdi, niin tilanne on silloin tämä. Mutta
tässä nyt kun alkaa kouluhommat ja kaikki, niin tulee vähän erilaista sisältöä ehkä myös tänne mun vlogeihin, tai siis kuvailen myös niin kuin koulun käyntiä ja opintojeni niin kuin opin asioita ja opiskelujuttuja ja katsotaan sitten minkälaista sisältöä mä teen. Ei vaikka ihan perusarkivlogeja mä teen tästä eteenpäinkin. Joskus jotain pikkuspessuvideoita, mutta jatkan tätä samaa arkista sisällöntuottoa. Mut joo, nyt mä lopetan nämä höpinät ja... Joo, siellä tulee kissi. Kissi. No niin, hän on kovin seurallinen, mutta syliin ei halua hirveästi vielä tulla, mutta että silittää saa kyllä ja on kova leikkimään, mutta hän ei viihdy sylissä. Mutta pikkuhiljaa totutellaan yhteiselämää. Nyt mä sanon heipat teille ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!